Moi! Jailbreak by Kaktuskari, katsojien haastekartta. Ollaan täällä pienessä vankilahuoneessa, sellissä, saadaan tätä kamaa. On hyvä, ettei mennä nakuna juoksentelemaan tai vartijat voi tulla antaa vähän pampusta. Tervetuloa MC-karttaani. Tässä kartassa olet vanki, jonka tehtävä on paeta vankilasta takaisin perheesi luo. Onneksi sinulla on alkanut vapaa-aika, joten voit etsiä sopivaa tapaa paeta. Säännöt. Älä riko mitään. Älä aseta mitään, ellei sinua pyydetä. Pelaa helpolla vaikeustasolla. Selvä juttu. Katsotaanpa sitten, millä me ollaan menossa tällä hetkellä. Normaali, no se on ihan hyvä. Pelataan sillä, vaikka sieltä varmaan joku sanoo nyt, että pakko pelata sillä toisella, kun käskenään. Niin. Mutta ei sen väliä, ei sen väliä. Tididididi. Jännitysmusiikki soi. Tuolle. Hetkinen, no siellä on joku tyyppi. Mä haluaisin päästä tonkin karkuun. Voi ei. No ei kai tässä mitään. Sellit 1-3. Pääseekö noihin selleihin sisään jotenkin? Mut tänne vessaan nyt ainakin ahaa, vessasta pääsee aina karkuun. Se on niinku joka ikisessä tällaisessa. Ui vitsi! Ei näin karkuun! Voi ei. Hei jes! Mä pääsin sieltä vankilasta karkuun. Ja tässähän tää kartta sitten olikin. Yritetäänpäs hypätä uudestaan tonne vessaan. Täällä oli varmaan joku. No niin, tässähän tää just oli. Hyvä! Olet jonkinlaisen viemärin. Okei, mä oon jonkunnäköinen viemäri. Pakosti on saatu selville. Muista asettaa tallennuspisteitä aina välillä. Selvä juttu. Kiitos kun annoit siihen luvan. No, olisin kyllä muutenkin varmaan laittanut, mutta nyt saatiin ihan luvalla. Regenerationia. Oh, tossa tulee varmaan jotain päädässä päin näkö. Ei tullut mitään. Hui hirveitä! Kaveri lähti ihan väärään suuntaan. No parempi näin. Huhuhui, hirveetä vartija. Ois tähän voinut laittaa tiettyä, että tulisi enemmän noita. Asialle ei ollut vissiin kuin yksi vaan. Ei ollut kauhean hurjat taistelut. Vähän laimeeta. Aa, täältä pääsi takaisin tänne näin. Nyt mä oon toisessa siellä zelliblokissa. Paina ennen kuin jatkat, mitä täältä löytyy. Sapuskaa ihan hirveesti. Tosi paljon kiitoksia vartijoille, että olette jättänyt näin paljon kaikkia herkkuja tänne. Nyt otetaan nää pois tästä ja laitetaan uudet tilalle. Mulla ei ole pöksyjä, pakko käyttää noita ja noita. Noitia käytetään joo. Näin. Alright. Dude, hey dude. Tarvitset avaimen tämän oven avaamiseen. Mut hei, täältä ei hyökännyt ketään mun kimppuun. No niin, ne noi kaikki nyt oikein menee. Hei venatka, mä oon täällä. Mun kanssa teidän pitäisi taistella, hei tyypit. Mä oon täällä. No niin, vartijat hyökkäs oikein isolla laumalla tällä kertaa. Kauhei tyyppei. Mut ei ne näytä mahtavan meikäläisille mitään, eikä niitä jostain syystä edes kiinnosta. Mäpä vein tästä välistä sitten, kun kerran teitä ei kiinnosta meikäläisen. Hui hirveetä, siellä oli joku 5 miljoonaa niitä päädässä. Box sano ne. Kriippikset, sieltä tulee lisää vielä kriippiksi. Hurjii tapaa, hui, supervauhdil menivät siitä. No noita kiinnostaa. Ai. Pitäisikö vetää vähän regebotskii? Vai toki tämmönen juotava versio. Äkki! No joo, se meni vähän pieleen. Pikkasen meni pieleen. Ehkä mä liiottelin pikkasen tässä näin. Nyt kaikki jäkät on täällä. Hei! Voi ei! Ylös! Pois! Äkkiä! Jonnekin suuntaan! Ei! Hirmusta. Kaverit he! Noin! Huhhuh! Yksi hela jäi jäljelle ainoastaan. Mutta. Katsotaan mitä tuot saa. Tonne ei pääse tota menemään vai? No niin. Eli eikö mä saa tuota auketta jutskaa? Siellä on muuten varmaan se avain tässä näin. Ja täältä saa uhitto. Se on vieläkin yksi creeperi. Älä fitti. Tässä pitää vissiin keksiä tää koodi.
Mikä on oikea koodi? Ah, se oli aika helppo. Se oli aika helppo. Täältä sai avaimen. Mahtava juttu. Heitetään se tohon. Or not. Eipäs heitetäkään. Game mode 1, niin sit heitetään näin. Ei kun piti laittaa nolla. Voi sori, kun mä oon sori. Täällä ei ole ketään vartioita. Sit äkkiä yläkertaan. Olet nyt vapaa. Kiitos, kun pelasit karttani. Toivon, että nautit, vaikka tämä olikin lyhyt. Mikäli sinulla on aikaa, niin olisi mukavaa, jos kävisit YouTube-kanavallani. Kaktuskari. Ja täällä on meidän pieni helikopteri, millä me päästään lähteä Huichin Nevadaan täältä. Kiitoksia tästä kartasta. Ui! No eipäs me sitten lähettykään sillä mihinkään. Mutta kiitos tästä kartasta. Anyway! Tapetaan tää yksi sälli tästä nyt vielä, kun rupes isottelemaan. Nyt on vartijat. Voi ei, vartijoita on liikaa! Ja mä en päässyt koskaan karkuun, vaan valitettavasti vartijat voittivat tällä kertaa. Mutta kiitos kuitenkin, että lähetit tän kartan. Ja Timppa kiittää ja kuittaa.